kaikki mehmeeskan vesiletsä vaikutus ja rentoutta käsiä, rentoutta hartioihin. Ajattelen, että sä oot niinku ihan liikkuva liikuntavoisen kanssa. Joo, kyllä. Sä voit tukea aina vähän ilmassa, jos tuntuu, että se menee ylös, mutta ei eteen, niin vähän puttaa jalalla sitä eteenpäin, että se ei jää liian tyhjäksi. Joo, hyvä. Ja vieläkin pehmitä vähän lisää, Katri, että kaikki jännitys pois. Joo. Mitä sanotaan omasta asennosta tehtävä päällä? Mä oon vähän vinoissa. Ja vähän edellä, niin ajattelee, että keskivartalon hallitset ja enemmän oikein. Katri, kerta vielä. Miettikää molemmat sitä omaa asentoa. Että ette joudu hevosten edellä millään tavalla, niin kuin tuntekaa miten ne hyppää ja kroppa läpi. Että saadaan se vielä ottaa tämä oikea pohja siinä tehtävässä, Katri, vähän paremmin. Hyvä, aina. Sitten aina vaihdetaan suuntaa sekkaan tässä ympyrää, niin tehdään nämä jumpat molempiin suuntiin. Ja rauhassa. Mutta hei, kyllähän siinä vähän kestävyyttä pitää tulla. Joo. Iloisiahan niitä pitää olla, siinä toki. Kiitos. Sitä antaa just vaan, että ne ehtii palautua. Sit vähän enemmän kontaktia ja etit sitä sisäpuolta, että se ei kaadu vasemmalle. Vajoot vielä pikkusen enemmän siihen hevoseen, että saadaan sun jalat alas. Ja... Joo, korjaat vaan. Vähän vaikka avon kautta, että saadaan työnnettyä sisään takajalkaa enemmän sinne sen mahan alle. Sitten tuut niitä innareita kanssa. Muistakaa innari, sitten kaksi vähän takajaloin. Ja vaan rentoutta kroppaa ja niissä asioissa viedään nämä asiat nyt mahdollisimman pitkälle. Tää on tämmö työntö. Ja takajaloille, mut pohkeelle, töihin vaan. Saadaan vielä enemmän se aina kohti kontaktiin. Siitä kun saat sen vähän enemmän ulko-ohjalla, Katri, ja pohkeen eteen, että se ei jää liian paljon apujen taakse. Ja rentoutta sun käteen. Suojaadaan. Sisäpohje. Joo. Ja edessä kädet lähdet toisiaan. Siitä, Katri, pikkusen enemmän takaa eteen ja nenää. Ja että sulla on se oikein ohjan kontakti, että se oikein ohja ei valhalla. Ikähän on vähän niin kuin jopa seuraavaa. Nyt käytti vähän selkää. Otetaan kerran vielä. Vähän edessä ne neljä ja sitä. Ja suoraan linjat täytyy nyt tekemään. Tulkaa pari kertaa nyt ja vaan keskitytään, että ne on ihan suorana. Vähän lyhyesti ohjataan sarjaa ja sisäjalka läpi kohti sitä ulko-ohjaa. Hyvä. Suoristaan. Joo. Suoraan sisäpohje. Aada ottaa yhden kerran vielä. Mutta teki aika hyvää sen kropalle näkyvälle. Niin kuin yhtäkkiä lähti vähän enemmän niin kuin actioni. Ja sitten niinku, ristikothan on semmoisia, että pitää vähän kestää. Ja nyt ajattelen, että sä tuut ulos sieltä ihan suoraan.
Suara, suara juga suara. Yes, sisä pohje. Sitten me mennään täällä tuonne päin, eli oikea kierros. Ja olette tosi taktisia pitkän sivun aikana. Käyntiä lonkka pari kertaa ja nyt suoraksi vaan ne hevoset. Työrauha, työrauha. Soja. Oikees pohkees sinne vasempaa ohjaada. Tee pari käyntiä siirtymistä, että saat sen vielä vähän enemmän sinne vasemmalle ohjalle. Suorista. Just tämäkin kaari. Vie se oikealla jalalla sinne vasemmalle ohjalle. Etkä anna kaatua mihinkään suuntaan. Työrauha. Itse vähän enemmän oikealle puolelle hevosta. Ja rauha. Soja. Oikea pohje. Voltti. Sinne aina käytti. Ja laukka. Käytti. Ja laukka. Jes. Ja paino jaloille. Yhden kerran vielä. Ja koko hevonen töihin takaa eteen. Rauha. Katri. Oikea. Käytti. Laukka. Etkä muuta rytmiä. Hyvä. Hyvä. Suora, super. Suoraan, suoraan, suoraan. Ja, super. Ja voltti. Ja niin monta volttia sinne päätyy nyt, että se pysyy siellä ulko-ohjalla, eikä karkaa mihinkään. Kerta vielä, Katri, mutta tämähän teki sika hyvää. Niin kun, nythän sä pääset laskeutumaan siinä oikeassa, mutta et saataisiin vielä vähän enemmän niin takaa eteen, että se voisi tehdä vähän pitkäkestoisemmin siinä oikeassa. Aloitetaan vaan sama hyvä rytmi. No, ja taas, että se on kokeilla. Ja pidät vähän edessä, pidä vähän edessä se askel. Ja suorista. Joo, so, ja yksi ympyrä sinne päätyy. Sitten siirrät käyntiin, Katri, niin annetaan aina mennä ensiksi. Otetaan tämä kolmoissarja sinne alaspäin vielä, että se pysyy vähän suorempana. Taada ensin. Nythän se eka väli, missä oli liian myöhä, niin kuin ykkönen oli liian lähes, että piti avata liikaa, eli sitä muutetaan, eiks niin? No, hätä. Ja vähän nappaset jalat, mutta uudelleen vaan, ja siis se pitää vaan uskaltaa. Petit sen takajalat. Rauha. So. Jatka. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nouhätä. Ja sitten suoristat sen. Ja suorana, rentoudu. Oho. Ja rauha. Oho. Jatka. Ja rauha. Joo. Sitten taas pari minuuttia tähän päätyy. Tämä on sen tasapaino, että se ei juokse liikaa sinne käsien päällä. Sitten annetaan ihan vähän vetää henkeä aina. Sen jälkeen me otetaan koko rundi vielä uusiksi. Sitten me otetaan, Katri, koko rundi vielä kerran. Oja. Rauha. So, tasapaino, että se ei juokse itseä liikaa lavoille. Käsi valmis takajaloille. Super. Oikein hyvä asento nyt, älä.
Käsi hiljaa. Yes. Ja nyt vaan vähän tilaa. Ulkoavuille siellä. Hyvä. Ja kädet on oikein hyvin noin. Kädet sinne sun vartalon eteen ja yhteen. No. Jatkat uraa pitkin ja otetaan se viimeinen kolmoissarja. Sehän oli muuten ihan sika hyvä aina. Aivan hyvä. Nyt oli tuo viimeinen etäisyys sitten vaan vähän paremmin. Et loppuun kohti ne vähän valuu etupaino siis, niin on tarkkana, että se kaveri pysyy takajaloilla. Ja nyt takaisille, rauha, käsi rentona. Hyvä. Ja tasapaino taas. Ottakaa jos tytöt, mitkä sitten nimet on?